Metsä Parks ja Riian laululava. Latvian tanssia laulujuhlien päänäyttämö. Muutaman päivän päästä tänne kokoontuu 10 000 ihmiset laulamaan. Yhteislaulutapahtumassa hoilataan lauluja aamuyöhön asti. Katsotaan mikä sitten on tunnelma. Tämä on Los Travelleros Latvia by Bike. Tervetuloa Latvian laulu- ja tanssijuhlille vuoden 2013 helteiseen heinäkuuhun. Juhlat kestävät viikon, eikä kymmenien tuhansien tanssijoiden, laulajien, soittajien ja käsityöläisten kokoontumista kaupunkiin voi olla huomaamatta. Tanssi- ja laulujuhlien viimeistä päivää tässä viedään. Nyt on sunnuntai. Nämä juhlat on jatkunut viikon. Seurataan tässä paraattia Riian pääkadulla, jossa kaikki laulajat ja tanssijat kävelee tuolta Vapauden patsaan luota. Kävely alkoi noin 11 aikaa ja kello on nyt jotain 2. Ja vieläkin näyttää riittävän porukkaa. Me oltiin eilen katsomassa Daugava stadionille tansseja. Katsotaan vähän siitä kuvaa, miltä se näytti. Täällä alkaa kohta isot tanssit. Ja koska näistä en tiedä yhtään mitään, nyt on parempi opetella jotakin tähän alkuun. Ja olenkin varannut tähän jo valmiiksi tanssijoita. Hello! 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 Labdien! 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 Jaanis! Kristaps! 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 Jaanis. Seems that you are very happy. It's last yes, show. Yes, this is final yeah, for yeah. This like festival, and all the week we were dancing. So now is on today will be the live translation. So everybody will smile more than days before. Yeah. And actually, I would like to say that he's the only person in our dance group who hasn't been at home since the beginning of the festival. So I'm living from here 15 kilometers, but I haven't been home. Yeah, still. So okay. It's also like a small music festival, you know, like yeah. Living out of the home and having great time. Do you live in tent somewhere here? Yeah. Yes, near. not here, but over the street. Half kilometer away from here, we have 3 tents. So yeah. Cool. That's hard. It's camping in the city. Yeah. Okay, cool. Could you teach me something like like you know what we do and you can do it with us? I would like to dance something quite masculine because I feel weird. Yeah. Like, I would like to get the power what you have, like the masculine power. Okay, we can for guys, dance for the guys. Yeah. Okay. Maybe then we will show some moves. City sprinkles. I see it. Vien sprinkles. Sain kuitenkin ohjeita, miten näitä tansseja tulkitaan. Eli tuolla alhaalla stadionilla tehdään erilaisia kuvioita ja mun pitää seurata niitä. Nämä kuviot ovat ikiaikaisia kuvia, jotka kuljettaa vanhaa tietoa kohti tulevaisuutta. No näin minä ainakin kuvittelen, näin se lukee täällä. Ja minähän uskon käsiohjelmaa. Jaha, siellä rupeaa massat vyörymään. Tällaisia erilaisia kuvioita siellä tulee olemaan. Ja myös prikuliitti tulee. Eli se tanssi, minkä tuossa äsken opettelin. Nyt sen nähdään, miten
1000 miestä tekee sen kerrallaan. Katsotaan. Kato, tanssijoita menee tonne. Voisin tässä nyt saman tien tiputtaa jotain muutakin faktaa näihin juhliin liittyen. Tosiaan sehän tuli jo sanottu, että 40 000 ihmistähän tähän näin osallistui. Juhlia siis järjestetään joka viides vuosi. Näitä on järjestetty vuodesta 1873. Se oli silloin tärkeä kansallisen heräämisen aikaa. Se vahvisti omaa latvialaista kulttuuri-identiteettiä. Juhlat on jatkunut läpi kommunistiajan, jolloin massatapahtumaa yritettiin valjastaa kommunistipropagandan käyttöön. Mutta ovelat latvialaiset säilyttivät kuitenkin oman tapansa viettää tällä tärkeitä kansallista juhlaa. Ja torvi paukkuu, valtio järjestää nämä. Hoitaa laulajien ja tanssijoiden, kaikkien osallistujien kustannukset, majoitukset, ruoan. Tästä kaikki osallistujat ja yleisö jatkaa kohti Messaparksin suurta estraadia, jossa juhlat huipentuu laulujuhliin. Siellä juhlat itse asiassa jatkuu aamuun asti. Ohjelman mukaan ne loppuu 4:00, mutta minä en usko, että laulu kuitenkaan silti vielä lakkaa, koska huomennahan on virallinen vapaa päivä kaikille osallistujille. Kello yli 7:00. Lavalle valuu paljon laulajia. Yleisö on jo valmiina. Tässä odottava tunne on, mitä tässä tulee tapahtumaan. Äsken paljon laulajia pois lavalta ja nyt tekisi mieli jutella jonkun laulajan kanssa ja etsitäpä, jos täältä löytyisi laulaja ja jaahans, ja täällähän seisookin jo valmiiksi yksi laulaja aivan sattumalta. What's your name? My name is Santa. Hello Santa.
Nice to meet you. Nice to meet you too. You were there on the stage singing with big choir. How do you feel? How do you feel there when you sing with huge crowd? I feel very, very good. It is great to be there. Yes. It's impressive. How long you practice for this? Well, we started in September with the choir to learn these songs. Okay. Yes, but the like big these practices were this week. Are you tired now or? I am tired when I'm not on the stage, then it's hard and I want to sleep, but when we go there then everything is forgotten and it's great to be there. Don't you ever want to be and like sing something else there that okay, I'm individual now? Well, I feel like I'm the only one there, everyone's just like singing with me. And I think that it is the best tradition for Latvians. My name is Davis. Ralphs. Wait, do we come back? Yeah, because it is a must, it is a big event, and if you're singing in a choir, yeah, it is not like you make a new collective for each 5 years, you continue singing, you participate somewhere else, and wow, a fifth year comes and there's the event and you have to be there. This is an awesome experience, and I think you could imagine how it is to be on an 18,000 people on stage joining together in about 8 voices different. Yeah. Going towards something bigger. Yeah. Well, it started. It is crazy. It started as a tradition, and now it's like we are continuing our past, our history, and yeah, it's amazing. On the stage, it's very different from normal concert, where you hear every voice maybe, and you can just from the sound be on time, on beat. Mm. When you are there, you hear reverb and sound comes later, so you can always be on the spot. When conductor conducts, it's a exact time, and sometimes when some voices wander off and only listen, delay happens and it's mess, especially in rehearsals. So it's not so easy, it's very difficult. Nyt on vuorolaulu jatkunut 4 tuntia, vielä marssii lisää kuoroja vaan lavalle. Kohta koittaa kuitenkin jo se hetki, kun alkaa keskiyö lähestyä, että kuorolaulu vaihtuu yhteislauluksi. Sitten on meidänkin vuoro kokeilla sitä, että millä tavalla me voidaan jättää tämä oma pieni kehollinen massa taakse ja siirtyä osaksi laulavaa massaa.